Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Luonnon filosofian seuran kestävän tilaisuuteen. Meillä on tänään vieraana Sami Tähti, joka on tehnyt 16 vuoden työn Ilkka Niiniluodon ja K.V. Laurikaisen kuuluisesta debatista. Ja kertoo meille, miten tämä debatti oli koski. Me saadaan tietää, kumpi oli oikeassa. Ensin Sami pitää esitellä tästä aiheesta. Sitten Ilkka Niiniluoto, tervetuloa. Jälleen kerros seuraavan. Pitää kommenttipuheenvuoron. Ja sen jälkeen sitten kaikki voi esittää kysymyksiä. Kiitos. Ja iltaa voi kaikille. Onneksi en tiennyt etukäteen, että täällä on näin paljon porukkaa, siis kenen rimaa kauhu siinä vaiheessa. Mutta no hyvä, kuitenkin uskoisin tulla paikalle. Ja Aavri kyllä antoi sen verran, tai asetti rimaan korkealle, että miten pystyykö täyttämään sitä. Tosissaan 16 vuotta ei tarkoittanut, että olisin koko ajan tehnyt hirveästi töitä. Mä sanoin, että mun projekti kesti 16 vuotta ja me kypsyin itsekin siinä aikana. Ja tulin tosissaan viime maaliskuussa maaliin ja tässä sitä nyt ollaan. Eli yritän nyt lyhykkäisyydessä tämän oman eli tämmönen olisi, anteeksi, seiso eessäni. Eli tämä on oikeastaan vain mun gradun tuo, mikä on esittelmä suoraan siitä. En ole sen, kun meillä alkanut soveltamaan. Ajattelin, että täällä on kuitenkin paikalla henkilöt, jotka on tuntenut K.V. Laurikaisen ja tuntevat Ilkka Niiniluodon henkilökohtaisesti ja todennäköisesti tietävät tästä aiheesta enemmän kuin minä, vaikka olen tämän 16 vuotta intensiivisesti tutkinut. Ja joo, eli tässä on nyt tämmöinen teitä katsottuna oikealla yläreunassa tämän esitelmän irrationaalinen tekijä, eli tämmöinen punainen laatikko, mikä ilmestyy tässä automatkalla eikä saatu pois. Siihen nyt ajateltiin, että se sopii hyvin aiheeseen. Eli sitten on vain päähenkilöt lyhyesti. Eli K.V. Laurikainen, 81 vuotta kotosta tullut ja niin hengästyttävä lista kaikkia, mitä on tehnyt, että mitä riittää, kun lähdetään kaikki lukemaan tuosta, jotka ne on lukutaiton. Eli lyhykäisyydessä 40 valmistui kandidaatiksi filosofia ja sitten oli vissiin sota-aikaan jossain Niinisalossa laskentakeskuksessa tykistä jotain hommia. Ja sitten kun väisteli Turussa oli jonkun aikaa ja oli perustamassa tämä, mikä se nyt olikaan, tämä Helsingin ydinfysiikan laitoksen suuren energia, mikä laboratoriohan tuo nyt onkaan, jäi tuohon laittamatta, en muista niin hyvinkään. Sitten mennään tähän toiseen päähenkilöön, Ilkka Niiniluoto. Olet se nyt hirveän väärin, koska kyseinen henkilö istuu tuossa 2 metrin päässä, että toisaalta voisi korjata, jos on jotain väärää laitettu siihen. Ja tämän minä halusin välttämättä sanoa, eli tämä tuli jossain vastaan. Eli Ilkka Niiniluoto onkin perustellusti kutsuttu valtakunnan viralliseksi filosofiksi. Ja todellakin yhtä hengestyttävämpi vielä kuin K.V. Laurikaisella tämä merittilista. Ja semmoinen tarina jäi mulla Ilkka Niinilosta mieleen, että oli jollain järvellä ollut nuorena tai nuorukaisena soutelemassa ja silloin oli tajunnut sitten, että filosofia voi olla yhtä järjestelmällistä kuin matematiikka ja sitten, että yhtä kaunista kuin kirjallisuutta. Tai otat jotain sinne päin. Se joka tapauksessa teki vaikutuksen filosofiaan. Sitten Laurikaisen keskeiset teesit. Eli tähän olen yrittänyt nyt koota näitä ja mitä tuli tuossa vuosien mittaan Laurikaisen ajatuksista tai kokonais, mitä hahmotin hänen sanotaan filosofiastaan tai ajatuksista yleensäkin. Eli fyysiset ja psyykkiset ilmiöt muodostavat erottamattoman kokonaisuuden ja sitten, että havainnossa psyyke aina mukana. Sitten
Fysiikkaa psykologia on pidettävänä niin yhtenä toisiaan täydentävinä, ei yhtenä, mutta toisiaan täydentävinä tieteinä. Sitten, jotka vain yhdessä pystyvät kuvaamaan oikein todellisuutta. Ja sen perustana on tämä K.V. Laurikaisen rakastama kvanttimekaniikan Kööpenhaminan tulkinta. Ja sitten siellä se komplementaarius taisi olla kaikista niin yli. Joka tapauksessa Laurikainen sitä nyt kaikkien, oliko 14 kirjaa verran, kirjoitti, että hyvin tärkeä asia se hänelle tuntui olevan. En tuntenut tosiaan kirjoitus nähdä luonnossa, mutta kirjojen perusteella mitä tunnen. Ja sitten tämä kvanttimekaniikka tuo tieteellisen maailman kuin irrottamien osa aineksi, että mä näet tuohon tiedossa muutturaja luonnonselitystä ja yliluonnollisten välillä. Tieteen uskonnollisuudesta on tarkasteltava uudesta näkökulmasta. Elikkä siinähän se oikeastaan sanottu, mitä se niin kuin tarkoittaa. Laurikainen piti tuota asiaa hirveän tärkeänä, että tiede ja uskonto ei ole toistensa poissulkevia asioita, vaan että ne pystyy olla rintarinna. Se puhuu joissain kirjoista, että esimerkiksi tiedemies voi olla uskovainen tai jotain siihen suuntaan. Elikkä siitähän Ilkka Niemiluoto ja K.V. Laurikainenkin kävi jotain keskustelua, että niin kyllä mä liittyy maailmankuvaan ja maailmankatsomukseen ja tämmöisiin asioihin, että sulkeeko vaikka tieteellinen maailmankatsomus tai kuva uskonnollista, niin kuin, mikä se nyt syvempi, semmoinen, eli ylintä pois tai jotain. Sitten tässä jatkaa, että mikrofysiikan lait ovat aidosti tilastollisia, eli K.V. Laurikainen on sitä mieltä, että se ei ole vain sitä johtuen, ne näyttää tilastollista, me ei tiedettäisi niin kaikki, että meillä olisi kehittymätön tiede, ja jossain tulevaisuudessa osoitettaisiin, että ne ei ole tilastollisia. Niin Laurikainen oli sitä mieltä, että se kuvaa sen, ne kvanttimekaniikka, että ne on oikeasti tilastollisia. Ja sitten Laurikainen oli vahvasti sitä mieltä, että länsimainen kulttuuri on tullut käännekohtaan, jossa perussuunta on pakko muuttaa. Ja sitten fysiikan vaarallisella tiellä yliopisto laiminlyö fysiikan filosofisten peruskysymysten pohdinta. Ja sitten tälleen tutkijat ei pysty enää arvioimaan tutkimuksen suuntaan, vaikka sitten pelkästään detaalikysymyksiin. Tämä on sitten semmoinen, en tiedä, oliko tämä tarkoitettu Ilkka Niilolle suoraan, vai oliko siinä sitten tämä SL-perhe Kivinen ja sitten tämä tuli oikeusluku, no, joku Tuomala tai joku semmoinen, joka puhuu agenttijumalasta ja S.L.P. Kivinen Laurikaisen liukuportaista. Ja kun tämä tukaan, jota kutsutaan filosofiksi, ei todella ymmärrä, mitä tarkoittaa komplimentaarisella kuvailulla. Tähän on pakko sanoa minun lapsuudesta semmoinen juttu. Mulla oli semmoinen äiti, joka aina sanoi, että jos kysyy vaikeita asioita, että et se vielä ymmärrä, että hän se kertoo sitten, kun aikuinen ja minun nyt 45 vielä sitä päivää ei tullut. Että mietin, onko tässä sama juttu K.V. Laurikaisella, en tullut tämmöinen henkilö, mutta Ilkka varmaan osaa tähän sanoa paremmin sitten. Ja tässä on sitten Niilolun kritiikki. Elikkä siinä ensimmäisessä kirjoituksessa, missä tuo Ilkka Niiniluoto otti kantaa tuohon Laurikaisen teksteihin, elikkä tiede, anteeksi, tuli niin oma kirja, elikkä eli Vartija-lehdessä arvioi Laurikaisen kirjat Fysiikka ja usko sekä todellisuus ja elämä. Eli tämä on siitä, muistaakseni, pakko sanoa muistaakseni, koska tosissaan vieressä istuu kaveri, joka varmaan tietää paremmin. Eli aloitti hyvin nätisti ja silleen diplomaattisesti arvioimaan niitä. Tämä Laurikaisen argumentit etenevät parhaiden luonnontieteellisten teorioiden interdeterministisyydestä Jumalan olemassaoloon ja johdatukseen. Ja tämä perustuu siihen, että Laurikainen itse ole luopunut deterministisestä ajatuksesta. Ja tätähän Laurikainen itse ei niinkö hyväksynyt ollenkaan, että Lauri Raahola taisi kirjoittaa silleen, että tämä oli vähän niinkö isku pallean tuolle K.V. Laurikaiselle tälleenkin.
Sitten jatkuu tuo kritiikki, kun kvanttiteoria upotettaisiin metafyysisen deterministisen teorian, jossa Jumala on piilomuuttuja. Eli varmaan tulee tässä sitten jonkinlaisen aukkeen Jumala juttu mihin myöhemmin. Eli Laurikan, joka vastusti avoimen ristiriitaan tieteen tulosten kanssa asettuva kreatiivisuus, oli itse vakuuttunut tieteen uskonnon perimmäistä yhteensopivuudesta. Eli sen minäkin huomasin gradun teon aikana, että vaikka Laurikan oli varmasti kunnioitettu, ja no itse ainakin kunnioitan kumpaakin herraa, niin yleistikin kunnioitettu justiin fysiikalla ja näin, niin, ja tiedemies, niin fysiikka on kuitenkin perinteisesti niitä kovia tieteitä, niin aika se oli jotenkin oikeasti niin kiinni siinä, että uskonto ja tiede pitäisi niin yhteensovittaa, koska minun henkilökohtainen näkemys onkin sille, että en tietenkään niin paljon ymmärrä, kuin hän ymmärsi, mutta että so what, että voi hänellä, ei niitä tarvitse niin kaikkien olla samaa mieltä, voit se olla uskovana ja tehdä toimia tieteellisesti, ei se ole minusta ainakaan pois yhtä, että Mutta sitten jatkuu tuo Nilloron kritiikki, että Laurikaisen puolustus kristille opille perustuu elämän rauhanannus rinnakkoon raamattua, ei pidä käyttää luonnontieteen oppikirjana, niin vastaus tieteestä ei myöskään pidä tehdä uutta uskontoa, jossa elämän olemassa on peruskysymys, kuvitellaan olevan ratkaistuksi järkeen perustuvin menetelmiin. Mennään sinne asiaan, koska Ilkka on itse paikalla, niin jutellaan siitä. Eli tässä on Nilloron mukaan keskusta päädyttiin seuraavaan dilemmaan, eli tämä on suoraan Ilkan jostain tekstistä. Eli Laurikaisella joko on, painota on, filosofinen argumentti irrationaalista tekijä olemassa, tai filosofista argumenttia ei ole. Ja sitten tämä johtaa siihen, että Nilloron katsoi, että on tapauksessa Laurikaisen argumentin todistus on puutteellinen. Ja ei tapauksessa. Puhe on kvanttimekaniikan interdependentismin perustuvasta pakosta arvostella materialismia, mikä taas on lukijoiden harhaanjohtamista. Voin kuvitella, että tässä en tosissaan kumpaakaan herra tunne, mutta mitä on luin heidän tekstejään, että kumpikin varmasti oli aika voimakas tahto siihen. Niin voin kuvitella, että tässä jonkinlaista semmoista ristiriita oli, ainakin näin henkisellä tasolla. Eli Laurikaisen filosofian johtopäätöksestä. Monenlaista filosofiasta oli, en vieläkään pystynyt sitä suoraan mihinkään sijoittamaan, että filosofi Laurisnelma on vakuuttu Laurikaisen filosofista, että kuvaa parhaiten pragmatismia. Eli että tiedolla ja teorialla syntyy merkitys vasta, kun niitä soveltavat ympäristössään toimivat elävät olennot. Eli eikö se ole vähän sitä, mitä on ne Aalto ja Hiukan, että vasta siinä vaiheessa, kun ne tulukitaan, kun ne sitten voidaan sanoa, että mikä niiden, onko ne kummassa muodossa ja tälle. Niin pragmatismi vastustaa käsitys, jonka mukaan ihmiset ja kieli yksin kuvastavat todellisuutta. Eli tavallaan. Tavallaan vähän samaa, en tiedä, kun liian laajasti ajateltu, kun se Platonin luova vertaus, missä ne oli kahdittu sen luolainen kivan varjoja, mutta et silleen, ettei niin tuo äly ja kieli kuitenkaan pysty kaikkia. Niinillä on taas vakuuttunut, että Laurikainen edustaa mekaanista reduktionismia. Reduktionismin mukaan elävien olentojen toimintojen selittäminen ottaa saman mekaanisten filosofian kaavaa kuin fysiikassa. Reduktiivisessa lähtöisin Descartes, joka katsoi, että biologiset organismit ovat monimutkaisia koneita. Nämä ovat varmaan tuttuja nämä filosofiset suuntaukset siitä sen enempää. Ja sitten Laurikainen voisi luonnon filosofian seuran perustajaisena, ja eikö niistä luonnosta vähän niin kuin lähtenyt tämä luonnon filosofian seura, kun piti sillä yliopistolla luentoja, ja sitten se jotenkin vakiintui, ja 88 sitten nämä perustettiin. Eli juuri luonnon filosofiasta, mutta minä luin muun muassa Ilkka Nilloron, otapas mikäs kirja, sulla joku nykyfilosofia suuntauksesta, joku semmoinen, en muista ihan tarkkaan, kun keväällä on viimeksi lukenut, niin tein vähän huonosti läksytten lukenut sitä nyt, niin
En luke, siitä löytänyt enkä mistään muustakaan, missä oli filosofia suuntauksia, että tämmöinen luonnonfilosofia, jos missään nykyisessä vaikka mitään niitä on pragmatismia, tuossa oli determinismia sitten oli, mitä nyt onkaan, niin tuota, en löytänyt siitä, että kato, kun luonnonfilosofialla aikaisemmin tarkoitettiin vähän niin kuin vain semmoista tieteen kaltaista toimintaa, niin kuin se tuo 80-luvulla vakiintui tiede niin kuin omaksi. Sitten tässä on semmoinen asia, mitä graduohjaaja ei väksynyt yhtään, mutta minusta siinä on vähän sama, eli Dekustrikkyä, mikä tämmöinen ranskalainen kaveri jää nyt tuossa pois tuosta, mutta ehkä se ei ole olennaista, kuka se on tekenyt, niin tota, eli Dekustrikkyä keskittyy vastapareihin, ja sitten on näitä feministisiä maskuliinisia. Eli minä nyt sitä, kun kahalasin niitä filosofian suuntauksia ja yritin sijoittaa niin luotaan sinne tota, johonkin, niin tulin siihen tulokseen, että tämä voisi olla semmoinen nytten pragmatismi ja determinismi näiden tuota, lisäksi, joka voisi olla hyvin heikosti ehkä, mutta kuitenkin tämän takia totuus ei ole koskaan absoluuttinen. Niin minusta se tuli sinne Laurikaisen teksteissä ilmi, että ei ole, niin kuin, jos ajatellaan vaikka tätä Neftonin fysiikkaa, että hyvinkin kaikki oli koneen kaltaisia, että sillä pystyi ottaa yhden koneosan ja vaikka monista, mitä tahansa, se oli hyvin yksinkertaista, mutta sitten kvanttimekaniikan myötä, ettei se olekaan silleen välttämättä. Niin sen takia otin tämän, tosissaan graduohjaaja ei sitä hyväksynyt, mutta en nyt ole väliä, kun se on hyväksytty tuo graduohjaaja. Ja sitten kun Laurikainen piti selvän, että kvanttimekaniikan Kööpenhaminassa tulkinnan tuoma interpretation determinismi, vaikeita termejä, pakottaa luopumaan materiaalista maailmankuvasta. Ja niin Lotto puolestaan vastusti ehdottomasti tällaista ajattelua. En tiedä mitenkä, onko sitä nyt 34 vuotta kotelää keskustelun loppu, että onko mieli muuttunut yhtään, mutta vai vahvistunut. Eli Laurikainen korosti, että kvanttimekaniikkaan liittyvä tilastollinen kausaliteetti pakottaa meidät hyväksymään tieteellisessä maailmankatsomassa olevan periaatteessa alkotaan, mikä taas johtaa pakosta materiaalismin kritiikkiin. Tämä Niiniluoto hyväksyllä puhui aukkojen jumalasta. Minä väitin gradussa, että Niiniluoto oli väärässä tässä, tai ei oikeastaan väärässä, mutta oli no, ehkä turhaa oikomutkia suoriksi, mutta mitä tästäkin sitten, kun Ilkka kertoo itse, mitä mieltä on tästä koko raapustuksesta. Sitten, eli tämä tuli tässä selkeästi ilmi, mitä yritti motiiveja katsoa, eli Niiniluodon motiiviksi näkyy olevat tietenkin, kun on filosofia kiinnostunut tämmöisistä, joku väittää jotakin, eli tämmöinen, että Laurikaisella olisi esitettävänä joku filosofinen argumentti rationaalisen tekijän olemassaololle ja nimenomaan materialismia vastaan. Ja Laurikainen kuitenkin loppujen lopuksi totesi, että tuota, kaikki on kuitenkin vähän niin kuin perustunut väärinkäsitykseen siinä mielessä, että tuota, loppujen lopuksi usko Jumalan tulee ensisijaisesti muuta tekemään kuin filosofisen erittelyn kautta. Ja tämä Laurikaisen lause kiteyttää hyvin hänen sanomansa. Mutta edelleenkin korostan, minusta se ei yhtään vähennä K.V. Laurikaisen sanoman arvoa, vaikka tuota, tästä saisi semmoisen kuvan, että tuota, jos olet uskovainen, niin sitten et mien ole itse, mien sen takia puolusta ketään, mutta tuota, että se niin jotenkin vaikuttaisi, minun mielestä se ei ole poissulkeva, vaan se vaikuttaisi sinun toimintaan, vaikka tiedeminen. Ja sitten, eli tämmöinen oli se argumentti tuolla sitten, että Niiniluoto ei saanut keskustelua aikana Laurikaiselta kaipaamansa filosofista argumenttia väitteidensä taakse, ja heidän väitteensä kuivui kasaan, ja en mietiä sitten mikä on lehtien linja, mutta kai ne lehekki sitten lopetti jossain vaiheessa julkaisemasta samasta aiheesta. Ainakin Kanavalehti lopetti jossain, mutta se jatkuu sitten uudestaan. Ja sitten tämmönen, ja tuolta se karu löytyy. Paljon kiitoksia tähän asti. Se oli kiva johdanto. Nyt sitten kuullaan, mitä professori Niiniluoto sanottavaa asiaa. No niin, hyvät luonnonfilosofit, kiitokset Sami Pählerille mielenkiintoisesta esitelmästä ja onnittelut pro gradu työstä, jossa olet valinnut
haastavan ja ainakin minun mielestäni mielenkiintoisen ja tärkeän aiheen. Hauska huomata, että se debatti, jota kävin professori Kalvea Laurikaisen kanssa erityisesti 80-luvun alussa, niin on nyt osa suomalaista aate- ja oppimista. Se on kiteytetty sinne graduun. Ja se graduhan on verkossa luettavissa, mulla on ollut tilaisuus sitä lukea, ja siinä on varsin monipuolisesti niin kuin tarjoutu tämä debatti, jota kävin aikanaan Laurikaisen kanssa. No se on tietysti selvää, että siinä oli hyvin monta tasoa siinä keskustelussa. Oli henkilöiden välisiä suhteita, oli oppiaineiden välisiä eroja, oli tieteen ja uskonnon välistä vastakohtaa, oli kysymyksiä kvanttimekaniikan tulkinnasta, ja näitä kaikkia voi tietysti varmaan tässäkin jatkokeskustelussa sitten ottaa esiin. No itse korostaisin sitä, että tämä asetelma oli aika jännittävä siinä mielessä, että Laurikainen ja minä omilla tavoillamme pyrimme jatkamaan Eino Kailan perintöä. Laurikainenhan oli Kailan oppilas. Kailalla oli teoreettisen filosofian professorina luonnontieteilijä ja matemaatikkoystäviä, niin kuin Rolf Nevallinna, tähtitieteilijä Gustav Järnefelt. Ja Laurikainen oli hänen tärkein fyysikko oppilaansa, joka sitten kirjoitti muun muassa matematiikan filosofiasta ja fysiikastakin Kailalle, ja siinä vaiheessa Kaila oli itse kiinnostunut kvanttimekaniikan tulkinnoista. No itse en koskaan tavannut Kailaa, mutta innostuin filosofiasta, kun löysin Kailan inhimillinen tieto teoksen, ja siinä mielessä me olimme sitten molemmat Laurikaisen kanssa tämmöisiä niin kuin Kailan filosofian perillisiä, ja se näkyy myös siinä, että siis Kailan johtoajatus oli se, että hän halusi ratkaista todellisuuden ongelmaa. Hän oli luonnonfilosofi sanasemmassa vanhanaikaisessa merkityksessä. Filosofia ei ole vain käsiteanalyysiä tai kielifilosofiaa, niin kuin analyyttisessa filosofiassa usein on ajateltu, vaan filosofia ratkaisee todellisuuden arvoitusta. Ja filosofia tekee sen tutkimalla parhaita tieteellisiä teorioita, joita eri aloilta on kehitetty. Mikä on paras fysiikan teoria? Ja se on kvanttimekaniikka ja suhteellisuusteoria, joista Kaila itse kirjoitti. Ja mikä on paras psykologian teoria? Se oli hahmopsykologia. Ja ammentamalla sitten näistä tieteen tuloksista ja tulkitsemalla niitä, niin me voimme lähestyä tätä todellisuuden arvotusta. Ja tämä Laurikaisen strategia tarkastella maailmaa niin kuin kvanttimekaniikan kautta jatkaa tätä Kailan perinnettä. No mä itse vähän niin kuin ehkä vähän ilkeästi jossakin sanoin, että Laurikaisella on viehtymys tämmöiseen mekanistiseen reduktionismiin, joka tässä tuli mainituksi, joka johtui siitä, että hän jotenkin halusi peilata sen fysiikan kautta kaikkea todellisuuden arvoitusta, ja siinä mielessä pyrki palauttamaan kvanttimekaniikan tulkintoihin koko tämän todellisuuden arvotuksen. Kailan näkemys oli paljon laajempi. Kaila kirjoitti fysiikasta ja biologiasta ja psykologiasta, niin kuin hän pyrki kattamaan kaikki tieteet. No se asetelma, jossa sitten keskustelin Laurikaisen kanssa, oli sellainen, että hän jäi eläkkeelle tästä omasta professuuristaan fysiikan laitoksella 79, ja itse olin tullut hoitamaan tätä teoreettisen filosofian professuuria Kailan seuraajan Oiva Ketosen jälkeen, siis Kailan oppituoliin vuonna 77. Ja mä olin nuori innokas filosofi, ja Laurikainen oli siirtymässä pois näistä fysiikan tutkimuksistaan kohti fysiikan filosofiaa tai tieteen historiaa ja tieteen filosofiaa. Ja siinä suhteessa oli aika luonnollista, että me kohtasimme sitten erilaisissa yhteyksissä. Hän kutsui mua
omaan torstaiseminaariinsa joskus puhumaan. Ja sitten hän tuli usein tuonne metsätalolle minua tapaamaan, keskustelemaan kvanttimekaniikan tulkinnoista. Hänellä oli hyvin tiukka oma kanta, jota hän halusi mulle esittää, ja me istuttiin siinä pöydän ääressä monia kertoja ja kinasteltiin asioista. Hän oli sitä mieltä, että filosofit eivät ole huomanneet, että on luovuttu tämmöistä deterministisestä kausaliteetin käsitteestä, ja tässä oli täysin eri mieltä. Olin itse opiskellut todennäköisyysteoriaa matematiikassa ja filosofian valtavirtoja juuri siinä vaiheessa 70-luvun lopussa oli probabilistisen kausaliteetin tai tilastollisen kausaliteetin idea, jota Suppes ja Salmon ja monet muut kehittelivät. Ja tätä yritin sitten Laurikaiselle omalta puoleltani tuoda esiin. Ja se keskustelu oli kyllä mielenkiintoista, mutta usein se meni niin, että yritin vakuuttaa Laurikaista siinä jostakin asiasta. Hän tuntui myöntämään sen, ja sitten kun seuraavan kerran tavattiin, hän oli taas eri mieltä. Hän oli aika itsepäinen siinä omassa kannassaan. Hän oli myöskin, kun hän kannatti tätä Kööpenhaminan tulkintaa, niin hän oli hyvin vakuuttunut siitä, että Bohr ja erityisesti Wolfgang Pauli ovat oikeassa, ja he olivat jotenkin sellaisia auktoriteetteja, joita oli vaikea siinä keskustelussa haastaa tai uhata. Ja jos uskalsi olla eri mieltä Bohrin tai Paulin kanssa, niin oli ilman muuta väärässä sitten Laurikaisen mielestä. Ja tämä teki hiukan vaikeaksi sitä meidän välistä keskustelua. Itse olin sitä mieltä, että nämä merkittävät fyysikot, jotka kirjoittivat filosofiasta, niin olivat omaksuneet hyvin paljon erilaisia filosofisia vaikutteita. Oli kanttilaisuutta, oli positivismia, oli loogista empirismia, oli monta muuta suuntausta. Ja heidän käsityksensä eivät mielestäni aina olleet kohdallaan. Ja niistä piti voida käydä kiistaa. No, vuonna 80 sitten kirjoitin tosiaan Vartija-lehteen semmoisen avoimen kirjemuotoisen kirjoituksen, jossa haastoin Laurikaista näistä hänen päätelmistään. Ja tämä intensiivisin keskusteluvaihe jatkoi sitten vuoteen 84 saakka. Mutta kyllä meillä sinänsä oli sitten hyvät henkilökohtaiset välit ja keskusteluyhteyskin säilyi, vaikka voi sanoa, että kyllä tämä debatti aika lailla kuivui kokoon, niin kuin tässä Sami totesi. No, Kailan perintöön liittyen siis yksi teema, tieteen ja uskonnon suhde, niin siinähän Kaila oli hyvin selvästi sillä linjalla, että vaikka hän oli sitä mieltä, että tieteen teoriasta voidaan yrittää päätellä, mitä on todellisuuden perusrakenne ja ratkaista tätä todellisuuden arvotusta, niin Kaila oli tiukasti sitä mieltä, että tieteen tuloksista ei voi johtaa uskonnollisia johtopäätöksiä. Ja tämän hän teki selväksi muun muassa 36 ilmestyneessä kirjoituksessaan Albert Einsteinin uskonnosta, jossa hän sanoi, että Einstein tekee päättelyn virheen päätellessään jonkinlaisesta maailman niin kuin kompleksisesta rakenteesta jotakin uskonnollista. Ja tässä suhteessa se kritiikki, jota itse esitin sitten Laurikaista vastaan siitä, että hän näyttää tässä päättelevän jostakin fysiikan tuloksista joihinkin uskonnollisiin johtopäätöksiin, niin oli niin kuin tämän Kaivan kritiikin suuntaista, ja Oiva Ketonenkin oli jo ehtinyt yhdessä studiageneraalia saakessa arvostella Laurikaista tässä suunnassa. Eli tämä oli yksi teema, joka tässä keskustelussa tuli esiin. Toinen teema, joka liittyy näihin filosofisiin argumentteihin, oli se, että yritin tosiaan haastaa Laurikaista siinä, että kun hän oli sitä mieltä, että
että tämä tilastollinen kausaliteetti jättää yksityistapauksiin aina jonkun semmoisen aukon, joka antaa tilaa jollekin lisätekijälle, että hän kutsuu välillä vapaaksi tahdoksi, joskus sattumaksi ja joskus viittaa Jumalaan siinä yhteydessä. Niin tämä argumentti oli se, että aito indeterminismi on sellaista, että tapahtumilla ei ole täydellisiä syitä, niillä on vaan ne ovat vain osittain määräytyneitä, ja se mikä on sitten sitä määräytymättömyyttä, niin ei sen paikalle voida sijoittaa mitään lisätekijää. Se on niin kuin itse asiassa ristiriitasta jo olettaa, että siellä olisi joku muu vaikuttava tekijä. Ja jos päättelee niin, että sinne tarvitaan jonkunlainen lisätekijä, niin silloin itse syyllistyy jonkinlaiseen metafyysiseen determinismiin, jossa oletetaan, että tapahtumat eivät voi sattua, elleivät ne ole täysin määräytyneitä, joko tieteen tuntemilla syillä tai sitten jollakin muilla syillä, joita kutsutaan irrationaalisiksi tekijöiksi. Ja tämä oli tietysti Laatikaisen kannalta sellainen argumentti, joka hän halusi torjua. Hän piti kiinni tästä indeterminismista, mutta emme me siinä koskaan päässeet mihinkään lopputulokseen tai yksimielisyyteen, että miten se asia sitten loppujen lopuksi pitäisi tulkita. Ja kysyin, ja olen kyllä edelleen sitä mieltä, että siis tästä indeterminismistä sellaisena kuin tiede ja kvanttimekaniikka sen tuntee, niin ei voi tehdä sellaisia lisäpäätelmiä, että olisi joku muu tekijä sitten, joka näihin tapauksiin vaikuttaa. Ja Laurikainen itse jossakin keskustelupuheenvuorossa sanoi, että tämä käytti sellaista ilmausta, että Jumala yksin tuntee, mitä yksityistapauksissa sattuu, ja sitten ihminen tuntee vain todennäköisyyksiä. Tämä oli tämmöisen metafyysisen determinismin ilmaus. Mutta emme päässeet siinä suhteessa yksimielisyyteen. No sitten vielä ehkä semmoinen kommentti, kun toi Sami toteaa, että minä tiukkasin Laurikaiselta niin kuin argumentteja omaa kantaansa tukemaan, niin kyllä varmaan siinä keskustelussa 80-luvun alussa oli myöskin kyse tämmöisistä oppiaine-identiteeteistä ja siitä, että minä nuorena vihaisena miehenä tai nuorena vihaisena professorina halusin pitää kiinni tämän oman oppiaineen identiteetistä. Laurikaisen projektinahan oli tuoda tieteen historiaa ja filosofiaa yliopistolle. Hän haki tämän alan dosentuuria. Tämä on sellainen kohta, mitä voisi Samille lisätä, että kaivan esiin sitä lausuntoa, jonka kirjoitin Laurikaisen dosentuurin hakemuksesta. Siis me jätin sen pois, vaan se jäi sanoa, silloin kyllä me sen luimme. Joo, mutta siinä minä ja Anto Leikola sitten arvioimme, että onko Laurikaisella, hänellä tietysti oli professorin pätevyys fysiikan alalla, mutta onko hänellä tieteen historian ja filosofian alalla tämä dosentin pätevyys. Ja siinä mä annoin aika kriittiset lausunnot ja tulkitsin näitä Laurikaisen tekstejä sillä tavalla, että ne ovat niin kuin pyrkimyksiä antaa kontribuutioita juuri tälle sektorille, ja silloin niitä pitää arvioida saman tapaan kuin tieteen filosofian töitä arvioidaan kansainvälisessä filosofiyhteisössä. No, Laurikaisella oli kyllä erinomainen verkosto, niin kuin nykyisin sanottaisiin, tunsi maailman johtavia fyysikkoja. Hän osallistui kansainvälisiin tapahtumiin, muun muassa Joensuussa, jossa oli maailman huippufilosofia mukana, ja kyllä hän oli hyvin sillä alueella mukana, mutta itse nyt viimeksi palasin näihin teemoihin 5 vuotta sitten, kun oli tämä luonnonfilosofian seuran
25-vuotisjuhla ja silloin valmistettiin kirja, jossa on arvioita K.V. Laurikaisesta ja siellä oli myös minun jonkinlainen yhteenoto tästä meidän välisistä debatista. Ja siinä totean, että Laurikaisen suuri ansio oli se, että tämän vaiheen suuri ansio oli se, että hän sai tämän luonnonfilosofian seuran perustettua, joka on jatkanut tätä keskustelua tieteellisten teorioiden monitieteisestä tulkitsemisesta. Arvioin siltä osin varsin positiivisesti tätä Laurikaisen työtä. No niin, tässä ehkä minun kommenttini. Varmaan voidaan mennä johonkin yksityiskohtiin. Paljon kiitoksia. Niin on. Voisin esittää ensimmäisen kysymyksen suoraan Niinolle. Mitä te katsotte tätä nykytilannetta, että fysiikan laitoksella on lähinnä puhutaan tämmöistä matemaattista havaintojen kuvausta. Joo. Okei. Okay. Filosofian laitoksella on logiikkaa. Joo. Se on logiikkaa, sitten on vähän niin metafysiikka, koska mitä se metafysiikka on, se on vähän niin itsenäinen juttunsa. Niin miten te näette tämän niin nykytilanteen, että eikö se luonnon filosofian professuuri, se yhdistää tämän niin matematiikan ja sitten filosofian. Niin miten te näette tarpeen, onko tämmöisellä tarpeen vai pitääkö jatkaa nykyisellä pohjalla? Joo, no toihan on tämmöinen tiedepoliittinen kysymys oikeastaan, että kyllä kai, pitäisikö munkin tulla tässä nyt kanssa tänne, koska meidän isä tällä puolella, niin ei tarvitse pomppia. Joo, olkaa. Edes takaisin, mutta siis filosofian piirissähän on tapahtunut sellainen kehitys, että kun Kaila aikana ei suvainnut sanaa metafysiikka ollenkaan. Kaikki mikä oli metafysiikkaa piti hylätä ja Suomen filosofisessa yhdistyksessä ei saanut puhua metafysiikasta ja se periytyi sieltä viinin piiristä, jossa Carnap ja Neurath ja muut halusivat hylätä kokonaan metafysiikan. Niin metafysiikasta on tullut aika muodikas ala ja monet katsovat, että tieteellä on metafyysisiä oletuksia ja tämmöistä systemaattista analyyttistä metafysiikkaa harjoitetaan. Meillä Tuomas Tahko oli tämän alan yliopistolehtori, mutta hän nyt sai suuren eurooppalaisen apurahan ja sai tarjouksen Bristolista ja häity sinne professoriksi. Et ehkä se metafysiikan harrastus kuitenkin taas hiipuu hiukan ja meillä korostuu tämä logiikan tutkimus tällä hetkellä ehkä kaikkein eniten, mutta kuitenkin tämä metafysiikan jonkinlainen arvon palautus on yksi mielenkiintoinen uusi trendi. No sitten taas fysiikan puolella näyttää olevan hyvin vähän kiinnostusta filosofisiin kysymyksiin, ainakin siellä niin kuin yliopiston puolella. Siis kyllähän siellä on professoreita, jotka kyllä tuntee filosofiaa. Kari Heikkist on paljon filosofiaa lukenut, mutta ei hänkään halua niin kuin esiintyä filosofina. Hän on aika kriittinen filosofian suuntaan. Stig Stenholm kirjoitti Borista ja Wittgensteinista ja kyllä sillä tavalla oli aktiivinen, mutta hän kuoli viime vuonna. Ja et siellä ei nyt oikein ole sen suuntaista harrastusta. Maailmallahan aikanaan jo 70-luvulla ja 80-luvulla perustettiin paljon tämmöisiä tieteen historian ja tieteen filosofian laitoksiakin, joissa yhdistettiin näitä tekijöitä. Ja kyllä maailmalla fysiikan filosofia on erittäin vahva ala. Juuri tämmöiset kvanttimekaniikan tulkintakysymykset ovat erittäin suosittuja aiheita maailmalla, mutta Suomessa semmoista työtä teki Pekka Lahti Turussa.
Turussa, mutta hänkin on eläkkeellä. Että jotenkin tämä uusi fyysikkopalvelu ei ole tarttunut näihin filosofiaan. Kyllä varmaan olisi tilaa siis semmoiselle fysiikan filosofialle. Paavo Pylkkänen on ehkä eniten jatkanut tätä työtä. Hänhän taas sitten ei edusta tätä kööpenhaminalaista tulkintaa, jota Laurikainen kannatti, vaan David Bohmin realistista tulkintaa. Ja Pylkkänen on ollut meillä lehtorina ja hän on nyt tiedekunnan varadekaani. Pylkkänen voisi olla aivan asemassa, jos haluttaisiin nyt tiedepolitiikan tasolla edistää tätä aluetta. No, kiitoksia. No niin, kellä on herännyt kysymyksiä? No, herra sieltä. Tämä on se, että tieteen takana pitää aina olla tavallaan havaintoja, jota tarkastellaan, niin pyritään ymmärtämään. Millä tavalla meidän aikamme uudet havainnot maailmasta haastavat filosofiaa ja fysiikkaa? Luin tänään uutisen, että CERNissä on löydetty 3 uutta partikkelia, jotka on törmätetty näitä materiaalitoimintoja. Tällaiset uutiset, jotka kertoo aivan uusista havainnoista tieteen maailmassa, varmaankin haastavat sekä filosofiaa että fysiikkaa ja tiedettä. Mutta keskustellaan meidän Suomessa siitä, mitä nämä uudet havainnot todella ovat. Avaruus tuo kaiken aikaa merkittäviä ihmeellisiä havaintoja meidän eteemme, mutta tarttumatko filosofit tai tiedekin näin uusin havaintoja? Joo, hyvä kysymys. Haluatko sinä kommentoida? No, minä voin sanoa sen vain, mikä minun subjektiivinen näkemys on tästä. Eli silloin kun olin tekemään gradua, niin sen aikainen Aalto-yliopiston professori Juha Manninen sanoi esimerkiksi tästä aiheesta, oli vähän aika hiljaa, sanoi, että no voihan sitä Tuomustakin aiheesta tehdä gradua. Ja ei se mitään, Juha oli asiallinen kaveri, eikä meillä hänen seuraansakaan Maija Kallista moittima, joka oli väliaikainen professori, niin kuin Petteri Pietikäinen tuli vakituiseksi. Niin Maija Kalli oli graduohjaaja ja hän oli hyvin jyrkkä asenne kaikkiin tämmöisiin. Eli se sanoi mulle ihan suoraan, että tästä voi tehdä mitään hyvää. Eli mulla oli sellainen lähtökohta, kun me lähden tekemään gradua, että se voi tästä saada mitään hyvää. Ja niin että minun mielestä Suomessa yleensäkin kaikessa näkyy se puhumattomuuden kulttuuri. Se koskee myös sitä tiedeasioita. Ja mutta yleensäkin kaikissa näkee se. Täällä on jotenkin se konsensus niin vallalla, että se koskee tiede ja muutakin yhteiskunnallista elämää. Joo, no mä voisin osaltani ehkä lisätä, että siis kyllä meillä siis fysiikan puolellahan on tämmöisiä näkyviä henkilöitä, niin kuin Kari Enqvist ja Esko Valta ja kosmologia ja tähtitiede. Että he kyllä aika valppaasti seuraa ja kirjoittaa myöskin kansainvälisiä kirjoja näistä asioista. Ja Ursa on niin erittäin suosittu kirjankustantaja juuri näillä aloilla. Mutta kyllä fysiikka koko ajan edistyy. Siellä CERNissä on tehty näitä erittäin kalliita törmäyskokeita, joiden kautta on havaittu Higgsin hiukkanen tai Higgsin bosoni. Se on tietysti tulkintaa, siellä tehtiin valtavan hyvin pitkään kokeita, joista tuli valtavasti dataa ja sitä tulkittiin sitten niin, että niitä hiukkasia sieltä on löytynyt. Kyllä ne on uutisoitu Suomen lehdistössä. Myöskin viime vuonna, kun havaittiin gravitaatiohiukkasia. Täällä on varmaan sellaisia fyysikkoja, jotka voisivat kertoakin tarkemmin, mitä se havainto merkitsi. Se niin kuin omalla osaltaan niin kuin konfirmoi Einsteinin teorian ennustuksia. Et kyllä, siis sekä niin kuin, tämä niin kuin kosmologinen standarditeoria ja suhteellisuusteoria, molemmat etenevät omalta osaltaan. Kyllä fysiikassa edelleen on ratkaisematta se, että miten
miten nämä kaksi valtakirjaa voitaisiin integroida keskenään. Tämä on vaikka tästä järjestyksessä etenemään kommenttien kanssa helppoa. Tarkko, toisaalta. No joo, kiitos esityksistä. Ja palaisin puolimetriä taaksepäin. Olisimme irrallinen ajatus tuolla alustuksessa, että luonnonfilosofia ei filosofia ollenkaan. Pitääkö paikkansa, että siellä alustuksessa sanottiin näin? Kyllä se pitää siinä mielessä, mutta se perustuu ihan täysin siihen, mikä halusin kaikki. Me ei ole tehnyt tämä hyvin itsenäisesti, minun käynnissä. No ei mitään kysymys, vaan että mä puhun turhia, niin koskee sitten sitä, että kun esimerkiksi Popperin ontologia, luonto, mieli ja kulttuuri on peruskäsitteitä ja sitä mieltä, että meillä on mielenfilosofia ja kulttuurifilosofia, niin millä lailla tämä luonnonfilosofia nyt sitten voisi muodostua ongelmaksi? Tämän luonnonfilosofian seurajäsenten mielestä se pitäisi olla filosofia. Eikö hän sanonut, että se oli niin kuin nykyisissä luokitteluissa sitä ei oikein niin, nähdä silleen. Niin, tämä on aika kriittinen nykyisiin ja manuaalin eli minä jään nyt sitä takkaan, että minä kahalasin kaikki, muun muassa Ilkka Niilon nykyfilosofian suuntauksesta joku vastaava ja kaikki muut, mitä löysin suomen ja englanninkielisiä, mitä oli yleisesti niin kirjastossa ja googletin, niin en minä löytänyt sieltä enää semmoista, se ei ole ollut niin siinä. Enempi oli sitä, että luonnonfilosofia tarkoitti 1800-luvulla asti niin yleisesti tiedettä, joo. Mutta emme niin ongelmana sitä pitänyt. Vaan että minä en löytänyt sitä, että se olisi mikään filosofian suuntaus. Niin joo, se on niin kuin unohtunut, mutta kun antiikissa niin koko filosofia alkoi luonnon filosofialla ja sitten tuli Sokrateen vallankumous, niin kyllähän tämä nyt pikkusen panee miettimään. Niin, eikö se ole luonnon filosofia Newtonia asti, että siitä lähtien 1900-luvun alusta lähtien se on ollut matemaattista kuvasta, fysiikkaa, filosofia on mennyt omalle reilulle. Joo, siis aika paljon luonnonfilosofia joko siirtyi niin kuin luonnontieteeksi tai sitten tieteen filosofiaksi. Että nämä ovat niin ne termit, joita mieluummin käytetään. Mutta kyllä tätä luonnonfilosofia-termiä nyt sitten kyllä sitä varmasti vielä jonkun verran käytetään. Se kuulostaa vähän vanha-aikaiselta, mutta meillä on tämä seura, joka täyttää 30 vuotta. Aika nuori tieteellinen seura. Tätä vähän niin miettii, että jos tämä olisi vaihtanut jossain vaiheessa, että mä olisi vaihtanutkin niin tieteen filosofian seuraksi, mutta se olisi oikeastaan nyt, se olisi ollut ihan niin katastrofi, huono valinta. Niin se on parempi kuin luonnonfilosofia. Vähän profiilia. No. Seuraavana pitkäaikainen seuran puheenjohtaja Vilju Martikainen, joka on tullut toipunut selvästi kaatumisesta. Joo, opettajan puhumaan. No Iikka, sinä olet määritellyt luonnon filosofian, tieteen filosofiaksi jossakin kirjassa. Pidit sitä tärkeänä. Joo, luonnonfilosofia elää niin kuin luonnontieteitä koskevan filosofisen pohdiskelun kohteena. Mutta sillä on tietysti omat historialliset merkityksensä, että oli saksalaista luonnonfilosofiaa, joka oli tätä idealistisen koulun ajattelua, Schelling ja Hegel. Ja kyllä Snellmankin piti luonnonfilosofiasta luentoja joskus. Mutta terminä se on vähän vanhahtava. Aapri, tämä rauha on minun käsittääkseni viitannut alusta lähtien, kun sopii mitään. Okei, sanotaanko tämmöinen loppukevennykseen vaan nyt? Otetaan nyt tietysti. Okei, se on. Ensinnäkin olen Anne Metsälä. Ja lyhyt kommentti ensin teille, että lopuksi tulee hyvin lyhyt kysymys tällä kertaa. Sillä alussa oli, että fysiikka ja psykologia kautta kuvataan todellisuutta. Niin tällä tavalla hän ei voi kuvata muuta kuin mielikuvitusmaailmoja, koska todellisuutta kuvataan ainoastaan mielellä ja sielulla välittämistä kasvavalla ymmärryksellä eri asteissaan. Sitten oli myöhemmin hieman sana yliluonnollinen, niin todellisuudessa maailmassa ei ole lähes mitään yliluonnollista, koska kaikki on selitettävissä välittämistä kasvavalla ymmärryksellä pääosin,
ja yliluonnollisena on lähinnä isänmaallisten rikollisten metafora, jolla he häivyttävät totuudet ja rikoksensa. Sitten siellä oli se pitempi lause, että usko Jumalaan tulee pääosin muuta tietä kuin filosofisten erittäin kautta. Noin, lause. Niin sillä tavalla hän nimenomaan tulee usko siihen isänmaan kulloiseenkin Herran, joka uskoo olevansa ukko ylijumala. Ja todellisuudessa taas sitten totuususkonto uskolla maailmankaikkeuden kaikkinensa, niin tulee nimenomaan filosofisten erittelyjen kautta välittämisestä kasvavalla ymmärryksellä, jolloin ymmärtää myöskin luoja ei ihminen, eli pyhä henki, kenessä hyvyyttä edustaa Jumalan pahuutta pitupettele saatan. Teillä oli siellä sitten, hetkinen, oli oikosuva. Siinä oli kuitenkin tieteen teokeilla, kuvataan todellisuutta, eli sama asia kuin mikä alussa oli hieman toisella tavalla. Niin, eikö totta, että todellisuutta kuvataan paljon laajemmin ja siihenkin tarvitaan jälleen se ihmisen mieli ja sielu välittämistä kasvavalla ymmärryksillä, joiden kautta tehdään sitten todelliset tieteet. Joo, tieteellisten teorioiden luominen vaatii tietysti mielikuvitusta ja nehän esittää todellisuutta erilaisten joko matemaattisten formalismien tai jotenkin muiden representaatioiden kautta. Että kyllä, mielikuvituksella ei saa luoda mielikuvitusmaailmoja, mutta mielikuvituksella pystytään ymmärtämään myös todellisuutta. Ja se kysymys, eikö totta, mitä puhuin? Joo, mutta tärkeää on se, että ainakin siis niin sanottujen realistien mukaan on se, että se teoria sitten vastaa todellisuutta. Että se on tämmöinen esittävä suhde. Teoreet käynnä kohtaavat ja ovat hyvin tiukasti yhdessä. Joo, ja teoriota testataan sitten sillä tarkistamalla, että miten teoria ennuste pitää toimia. Mutta ei ole juttu, että on perille tutkimuksia. Niin. Kiitos. Kiitos puheenvuorosta. Täällä kysymyksiä. Kiitos. Hyvillä alustuksilla on sellainen taitamassa, että ne kimuloivat kysymyksiä. Kuitenkin pyytäisin, että pysytään nyt tässä teemassa tiukasti, koska aika on rajallista. Tarkoittaa sitä, että meillä on tämä luonnon filosofian ja uskonnon välinen suurin ymmärtääkseni tämän debatin niin keskeinen probleemi. Eikö näin? Eli mikäli voidaan tässä pysyä, niin hyvä, koska tässä varmaan riittää pohtimista. Siis uskonnon, Jumalan, ehkä tietoisuuden ja kovan kausaliteetin ynnä muun problematiikka on mielestäni aika iso palaa purtavaksi yhtenäisenä. Ja sehän on, että niillä on teema nyt, mikä ymmärsin. Ja tähän liittyen tässä pisti korvaani Einsteinin ja Kailan kohdalla joku tämmöinen uskonnollinen polemiikki. Saisiko siitä pari sanaa lisää? Eli mistä siinä olikaan kysymys? Einsteinista pitää aina olla kiinnostunut. Eli Kailan ja Einsteinin kohtaaminen on varmasti kiinnostavaa tässä yhteydessä. Ja sitten pari sanaa näistä peruskysymyksistä, eli mikä on tämän kovan, esimerkiksi kovan determinismin merkitys. Tarkoittaako se sitä, että joskus alkuajan inflaatiovaiheessa, alkuräjähdyksessä luotiin tämä maailma sen periaatteet niin, että se syy-seurausjärjestelmä esiintyi tänä iltana täällä tai muuta vastaavaa. Nämä peruskysymyksiä. Kiitän vielä kovasti. Mä voin osaltaan nostaa kyllä. Ehkä siitä Einsteinista. Joo, siis Kaila kirjoitti 36 ruotsinkielisen kirjoituksen Albert Einsteins Religion, jossa hän lainasi muutamia Einsteinin kommentteja, joita hän tulkitsi jonkinlaiseksi tämmöiseksi niin kuin panteistisen uskonnon ilmauksiksi. Että Einstein ajatteli, että tämä maailman rakenne on jotain sellaista, että on hämmästyttävää, että ihminen voi jotenkin ymmärtää sitä. Ja Kaila tulkitsi Einsteinia niin, että Einstein olettaa, että siellä on joku tämmöinen jumalallinen mieli
mieli, joka tämän rakenteen on saanut aikaan. Tähän toistuu sitten Laurikaisen kirjoituksissa myöskin kun hän jossakin kirjoituksessa itse asiassa hän vastusti sitä, että tästä alkuräjähdyksestä annetaan opetusta kouluissa, koska se on hänen mielestään niin epävarma tieteellinen teoria, ja hänestä se varmasti oli ristiriidassa tämän luomisopin kanssa. Et siinä tuli esiin tämmöinen jännite tämän Laurikaisen tieteellisen ajattelun ja sitten uskonnollisen ajattelun välillä. Mutta Kaila oli sitä mieltä, että Einsteinilla on jonkinlainen ajatusvirhe, että tieteelliset teoriat vaan pyrkivät tämmöiseen suureen suhteelliseen yksinkertaisuuteen. Hän introdusoi tämmöisen termin relatiivisesta yksinkertaisuudesta. Tieteelliset teoriat pyrkii kattamaan mahdollisimman paljon havaintoilmiöitä mahdollisimman vähillä oletuksilla. Ja tästä seuraa se, että teorioiden valossa maailma näyttäytyy harmoniselta ja yksinkertaiselta, mutta siitä ei voi tehdä mitään uskonnollisia johtopäätöksiä. Tämä oli Kailan kanta Einsteinia vastaan. No determinismiin taas, niin kyllä siis kaikkein tiukin determinismin muoto, jonka Laplace aikanaan esitti, oli se, että jos olisi olemassa sellainen demoni, niin kuin hän sanoi, joka tuntee täydellisesti maailman tilan jollakin hetkellä, niin tämä superäly pystyisi päättelemään kaikki maailman tulevat tilat ja menneet tilat siitä yhdestä hetkestä käyttää luonnonlakeja. Eli jos tämän yhdistäisi sitten tähän alkuräjähdysmalliin, niin voisi ajatella, että alkuräjähdys tapahtuu ja kaikki selkeän on determinoitua, myös se, että minä ja Sami ollaan puhuttu tässä tänä iltana luonnonfilosofian seuran kokouksessa. Se johtui siitä, että mikä suhde silloin oli jollakin energiakentillä ja vähitellen syntyvillä aineellisilla prosesseilla. Näin vahva determinismi on kyllä erittäin epäuskottava kanta ja kvanttimekaniikka kyllä haastaa tämän tapaisen determinismin osoittamalla, että mikrotason ilmiössä on sellaista satunnaisuutta, joka ei ole täysin syiden determinoimaa tai määrää. Maailmassa tapahtuu tämmöistä aitoa satunnaisuutta, ja maailman kehitys voi mennä erilaisiin suuntiin hyvinkin pienistä eroista johtuen. Mutta niin sanottu kaosteoriahan sitten taas palauttaa determinismia kunniaan ja osoittaa, että aika paljon ilmiöitä voidaan hallita tämmöisillä deterministisillä yhtälöillä. Se on totta, mutta siinä ei käytetä oikeutta, vaan ylivaltaista pakkovaltaa. Joo, tämä järjestyksessä täältä olisi eteenpäin, täältä taas siellä ehkä seuraavan vuodessa. No mä vain siitä, että se satunnaisuus on kuitenkin sitten aika merkityksellinen, kun sitä pystytään kvanttimekaniikan avulla rakentamaan näitä objekteja ja käännöitä ja ynnä muuta tietoa. Tarkoitat kvanttitietokoneita? Eikö ne perustu nämä teoriat sitten kvanttimekaniikkaan? Kun rakennetaan joku tämmöinen oikein hieno elektroniikan laite. Joo, siis kyllä kvanttimekaniikalla on käytännön sovellutuksia. Tietysti aika paljon insinöörityöstä perustuu edelleen Newtonin klassiseen fysiikkaan, koska se niin kuin likimäärin pystyy hallitsemaan näitä makrotason ilmiöitä, mutta kyllä kvanttimekaniikalla on seurauksia, ja nythän suunnitellaan tämmöisiä kvanttitietokoneitakin, jossa käytetään tätä atomitason ilmiöiden säännönmukaisuuksia sitten laskentakapasiteetin lisäämiseen. Kyllä kvanttimekaniikka on varsin hyvin saanut tukea myöskin
myöskin niistä havainnoista, joita se pystyy selittämään. Okei. Seuraavana vuorossa. Seuraava kunniajäsen, Jussi Raastas. Niin, minä sanoisin, siis olen vuosien varrella 83 aloin käymään Laurikaisen seminaareissa. Ja se muodosti minulle sitten kyllä tärkeäksi torstai-illan ohjelmaksi. Ja olen hyvin paljon sitten käynyt keskusteluja toisessa Laurikaisen kanssa. Meidän syntyi hyvin hyvä yhteistyö sillä lailla, että periaatteessa olen lukeneen kauheastaan lähes kaiken, mitä hän kirjoitti. Ja me keskustelimme näistä. Mutta minä sanoin silloin myöskin, että yksi alue, jossa minä en pysty häntä seuraamaan, on uskonto. Mutta lähinnä katsoin, että se johtuu minun kypsymättömyydestäni tällä alueella. Ja me hyvin paljon siis keskusteltiin ja me luin ja myöskin Pullervo Rainio ja Agnes Airola lukivat hyvin paljon, että hän ohjasi meillä luettavaa ja näistä keskusteltiin, mutta myöskin minun kanssa hän ei koskaan ottanut uskontoa esille, koska mä katsoin, että mä en yksityiskohtiin pysty sitä seuraamaan. Nyt minua on kyllä askarruttanut, mikä on tämä Laurikaisen uskonnollinen, siis mitenkä hän suhtautuu uskontoon. Nyt tässä 25-vuotiskirjassa, tässä on hyvin laaja Seppo Laureman kertomus tarkasti Laurikaista, ja siinä on myöskin hyvin aika tarkasti siinä analysoitu Laurikaisen käsitystä uskonnosta. Mutta siitä huolimatta, niin minä olen tässä valinnut muutamia kohtia sitä, sopiiko, että me otan, koska mä luulen, että ne olisivat selventäviä puheenvuoroja. Ja muutamia kohtia lukisin siitä, sopiiko näin. Ottaa nyt vaan. Siellä on niin kuin minä olen sanonut myöskin se, että minun on hyvin vaikea käyttää sanaa Jumala juuri sen takia, että minä en oikein koskaan, siis mitä Jumalalla tarkoitetaan ja mitä itse voisin tarkoittaa minulle, se on vaikea sanaa käyttää. Ja minä otan täällä sivulla 80, se on nyt tätä erittäin ansiokas, minusta tämä Seppo Laureman teksti, hyvin laaja, siis H.V. Laurikainen 1916-1997. Ja hän on hyvin tarkasti kuvannut ja myöskin lopussa hyvin pitkälle Laurikainen ja uskonto. Tässä sivulla 280 on, mä otan muutaman kohdan siinä, 80 on sellainen kohta, että jo kirjassaan Fysiikka ja usko Laurikainen toteaa, Jumala on todellisuuden syvin sisällys. Hän on läsnä kaikkialla, perusta kaiken sen olemassaolle, mikä on. Minulle tämä on vähän liian sellaista, en saa siitä kiinni. Kirjassa on luomisusko tänään. Hän lainaa sveitsiläisen katolisen teologin Hans Küngin, joka kirjassaan Existiikot sanoo, Jumala ei ole mikään ylimaallinen olento pilvien takana, fysikaalisessa taivaassa. Naivista antropomorfisesta kuvitelmasta on luovuttava. Jumala ei ole mikään korkein olento, joka asuu kirjaimellisessä tai paikallisessa mielessä maailman yläpuolella. Sivulla 996 hän jatkaa olennaista
on että kun samastaa Jumalan ja todellisuuden. Ja on siis Laurikaisen tekstiä, jonka Laurikainen Jumala on todellisuuden syvin sisä olemassa olemme ja tapahtumisen alku. Siinä tulee taas jo sellaisia vivahteita, jotka minulle tuottaa vaikeuksia. Sivulla 82. Sivulla 82. Siis tuokin toteaa siis väitöskirjastaan tieteellä on rajansa. Sivulla 88. Laurikainen tiivistää näkemyksensä Jumalasta. Minulle Jumala on sama kuin itse todellisuus. Näin pitkälle voi ymmärtää. Mutta sitten hän jatkaa olemassaolon, niin siis todellisuus olemassaolon verran. Mutta sitä jatkaa, hän on, minä olen transkendenttinen kätketty Jumala, mutta varmasti hän on mukana oleva ja aktiivinen tässä maailmassa, jossa me elämme ja joka on tieteen. Ottaisin vielä siitä, tuon sivulla 84 on von Weizsäcker. Siitä mä luen pikkuinen, koska minusta se on hyvin selventävää. Kirjoituksessa kaksi uskontoa, yksi maailma. Laurikainen päätyy toteamaan, että tieteestä on tullut uusi uskonto. Hän kertoo tunnetusta saksalaista fyysikosta ja filosofista Carl Friedrich von Weizsäckeristä, joka oli kööpenhaminalaisen koulukunnan huomattava edustaja, kristitty pasifisti ja aktiivisesti osallistunut kulttuurikeskusteluun muun muassa luterilaisen maailmanajan puitteissa. Hänen veljensä Richard toimi Saksan liittopresidenttinä 1914. Weizsäcker osallistui Joensuun fyysikosymposioihin 1985, 1987 ja 1990. Bohrin tavoin hän vältti puhumista todellisuudesta, mutta kun häneltä paneelikeskustelussa pyydettiin lausunto todellisuuskäsitystä koskeviin ongelmiin, hän vastasi, todellisuus on sama kuin Jumala, hän on ainoa todellisuus. Luonnontieteellisellä kohdalla hän viittasi C.G. Jungin toteamukseen, että on vain yksi todellisuus, josta voidaan käyttää nimitystä luonto tai Jumala. Tämä on jo sen, että siinä siis itse asiassa Weizsäcker samaistaa tämän, että kun hän puhuu luonnosta tai todellisuudesta, niin myöskin kyllä Laurikainen on ilmaissut aivan vastaavanlaisen. Vielä mä ottaisin yhden kohdan. Hän tuossa toteaa keskustelusta Nevalinin kanssa. Vuonna 1980 ilmestyneessä kirjassa Todellisuus ja elämä. Tarkastelujen kohteena on fysikaalisen ja biologisen todellisuuden ohella uskon alue. Laurikainen kertoi pyytäneensä tekeillä olevaa kirjaansa kritiikkiä Rolf Nevalinilta vähän ennen tämän kuolemaa. Kirjan viimeisestä luvusta uskon alue Nevalin sanoi, että menen siinä liian pitkälle, mutta lisäsi sitten, se on vain minun käsitykseni, harkitse itse. No sitten nämä on sellaiset kohdat, minun tällainen, minä hyvin voin tulkita tämän Rolf Nevalinan, että minä sanon, että myöskin silloin, jos Jumala sana samaistetaan luontoon tai todellisuuteen. Silloin se on ymmärretty, mutta minusta sitten taas joku mennään siitä uskonnolliseen sanakäyttöön, niin silloin
se menee minun mielestäni myös liian laajalle. Ja sen takia en ole voinut koskaan päästä oikein tarkkaan selville, mikä oli, mitä tuon Laurikaisen tuli. No niin, voisin nyt aloittaa silleen, ja halusin yleensäkin tuosta asiasta, niin Laurikaisella tuntuu oikeasti usko ja Jumala olevan todella tärkeä asia. Ja mutta minä näkisin tämä koko Laurikaisen niin ansiot muutenkin, kun se oli niitä fysiikan laboratorioita tai laitoksia perustellut, niin siinä, että nimenomaan tieteen filosofiassa tai fysiikan filosofiassa, että niin kuin sitä puolta pitäisi jollain tavalla kehittää niin kuin ihan vaikka alasta lähtien niin gradulaitoon tai ehkä sieltä, mutta yläasta kuitenkin, että ei olisi pelkästään niin kuin tutkimusta ja sitten tulee atomipommi ja joku käyttää sitä huonosti ja sitten voi miettiä uudestaan, miten jatketaan ihmiskuntana, mutta että pitäisi, niin kuin, eihän semmoinen ole teoriassa mahdollista, mutta pitäisi kuitenkin fysiikka ja insinöörikoulutuksen kaikki jonkinlainen tieteen filosofinen, fysiikan filosofinen opetus tuo mukaan, eli ainakin yritettäisiin opettaa ymmärtämään nämä tulevat tekniikan erot ja kaikki, jotka kehittelevät näitä autopommeja sun muita, niin ottamaan tekojen seuraukset tavalla. Eli se menee, minusta Laurikaisen ansio on nimenomaan siinä, ei ole vielä tullut se aika, mutta toivon, että tulee. Eli unohdetaan nyt se uskonto ja Jumala, vaan justiin se, että ei näperillä näiden detaljitietojen kanssa, vaikka se on kuitenkin tämä reaalimaailma, että näperillä. Mutta siihen minä haluaisin uskoa, että jonain päivänä insinöörikoulutuksessa ja fysiikkokoulutuksessa tämmöisessä olisi se tieteen filosofinen ja fysiikan filosofinen koulutus, ainakin jollain tavalla mukana. Joo, no tähän Samin ehdotukseen voi hyvin yhtyä, mutta näihin Jussi vastaan poimimiin lainauksiin tästä uskontoteemasta, niin voisi sanoa, että Laurikainen oli kyllä pettynyt siitä, että hän ei saanut vastakaikua suomalaisten teologien piiristä. Että hänellä ei oikein ollut siellä keskustelukumppaneita. Filosofien kanssa hän pääsi kuitenkin väittelemään. Meillä oli intensiivisiä debatteja kuitenkin filosofien kesken, mutta teologit oli aika nihkeitä Laurikaisen tapaan ajatella tieteen ja uskonnon suhdetta. Ja se varmaan johtuu siitä, että luterilaisessa traditiossa nämä kaksi asiaa on tapana pitää erillään. Uskonto on oma asiansa ja tiede on toinen, ja sitten tutkija voi ikään kuin harrastaa molempia. Tutkija istuu kammiossa, vaatii valtavan vahvaa tieteellistä näyttöä havaintojen perusteella tieteelliselle käsitykselleen. Mutta sitten kun hän tulee kammiostaan kotiin, niin hän voi panna uskovan lakin päähänsä ja mennä kirkkoon ja uskoa sen, mitä Raamattu kertoo. Tämä on aika tyypillistä luterilaisuudelle, tämmöinen rauhanomaan rinnakkain elo. Ja meidän teologit ei ole kovin innostuneita tästä Laurikaisen tavasta tuoda näitä asioita yhteen. Mutta Laurikainenhan edustaa selvästi tämmöistä jonkinlaista luonnon teologian traditiota. Siis semmoinen oppialahan on kuin natural theology, jossa ideana on niin kuin Laurikaisen kirjojen otsikoissa on se, että olemisella on joku viesti tai luonto kertoo luojastaan. Eli luontoa tutkimalla päästään perille myöskin Jumalan olemassaolosta ja uskonnollisista asioista. Mutta sitten tullaan niihin kysymyksiin, että mikä se Jumala on. Että jos Jumala on ihan sama kuin luonto tai todellisuus, niin Jumalalla ei ole niin kuin persoonaa ja on niin kuin ajatuksia. Että se on erilainen kuin kristinuskonen Jumala, joka on kaikki tietävä, kaikki voi persoon. Että tämmöinen spinozalainen Jumala eli luonto niin on aika erilainen käsitys kuin
luterilainen jumalauppi. Kiitos. Jatketaan taas tästä ytimekkäin kysymys, että tästä mahdollisimman muuta kierrosta. Ensin jatkin tästä professori Niinilän teemasta uskonto vastaan tiede. Siis tämä tappelu on ollut kestössä vuosisatoja. Ja tota, se on joskus ollut verinenkin silloin, kun toisella puolella on ollut väkivaltaisuutta takanansa. Mutta tota, se kiista niin kaiken niin se, että kumpikin lähestyy, mikä on todellisuuden rakenne. Kumpikin väittää pystyä ratkaisemaan, mikä on todellisuuden rakenne. Uskonnolla ja tieteellä on kolme eroa. Yksi on se, että uskon, tieteessä jokainen auktoriteetti voidaan haastaa. Uskonnossa on erota auktoriteetti, jota ei voi haastaa. Toinen, että meillä on vain yksi ainut tiede, mutta uskontoja on monia. Ja kolmas on se, että ainakin kova luonnontiede pysähtyy singulariteettiin, mitä uskonnollista rajoitusta ei ole. Nämä on kaksi eri asiaa minun mielestä. Niin kuin professori Niinimäki sanoi, että voitaisiko ajatella, että voitaisiin jättää tämä tappelu ja todeta, että ne on sama kuin maanviljelyksen ja menetkuntojen välinen ero, että ei niinkään tappele siihen. Ne on kahdesta eri asiasta kysymys, eikä tässä tarvitsisi niin hirveästi tuota enää tappelua. Joo, toi on hyvin, hyvin pragmaattinen linja ja olen samaa mieltä näistä eroista ja kannatan kyllä uskonnon vapautta. Vapautta siinä, että ihmisillä on oikeus kuulua uskontokuntiin, perustaa uskonnollisia yhteisöjä, mutta myöskin tärkeää on se, että on myöskin oikeus olla uskontokuntiin kuulumatta ja niin kuin jättää tämän debatin tavallaan sivuun. Et itse olen nyt ollut aika uskontokriittinen, mutta en kauhean aktiivinen. Pikemminkin pidän nämä asiat erillään toisistaan. Olen aika pitkälle samalla linjalla. Oletteko joskus horinut etäuskossa? Horinut? En oikeastaan. Kyllä mä olen käynyt rippikoulun, mutta sen jälkeen sitten heti kun oli tilaisuus erota kirkosta, kun tuli, mikähän se ikä oli silloin aikanaan. 18, kun se oli, niin käytin sitä tilannetta heti hyväksi. Sitten. Sieltä. No, ihan tässä heräsi kysymyksiä, kun itse pohtineet tarkemmin, että miten se kuitenkin tämmöisen perustelemaan. Mutta just tämä todellisuus, että sanottiin Jumalaan niin itse todellisuus, että mikä se todellisuus on, niin on ainakin tämä tämmöinen niin kuin fysiikan, että on klassinen fysiikka, onko se tuli Einstein ja suhteellisuusteoriat ja kvanttifysiikka. Ja että tämä on menty niin kuin aina pidemmälle ja niin kuin tavallaan pienempiin juttuihin. Mutta jos olisi yleensä, kun oli kolme alkeisiukasta, nyt on joku 17, onko nyt löytynyt kolme uutta vai mitä ne olivat? Että tämä on tämmöistä niin kuin mitattavaa juttua. Voidaan teorioita ja voidaan tarkentaa, mutta sitten en kysy niinkään, että onko Jumala, vaan onko toinen todellisuus. En käyttäisi tämmöistä sanaa kuin yliluonnollinen, koska se on enemmänkin niin kuin mikä on meidän ymmärryksen ulkopuolella. Sieltä voidaan sen etsiä Jumala tai jotakin vastaavaa, koska kyllähän tämä on niin kuin totta, tunnen ihmisiä, jotka niin kuin ihan normaalia terveitä ihmisiä, jotka kokevat ja näkevät asioita, mitä niin kuin minä en siinä tilanteessa näe. Eikä tosiaan, ole paljon psykiatriystäviä, että sanoit, että et sunkaan ole tuota mitään skitsofreenikko, vaikka näet tämmöisiä. Että on joku, niin kuin, jos ajatellaan, että tämä koko maailmanpaikkuus koostuisi niin kuin energiasta, niin se energia, me voidaan nähdä, niin kuin se on fakta, että me nähdään tietty aallonpituus, tietty värähtely ja muu. Toisaalta me voidaan nähdä toisia aallonpituuksia, että joku ihminen voi nähdä erilaisia asioita, että on joku toisia todellisuuksia, eikä vaan tämä, mitä ihan meidän tavallisesti näkemä fysiikka on. Tarkoitus ei välttämättä ajatella, että ei tavallaan kysymystä, että se on. Kaila käytti sellaisen, että todellisuus on loputon, että maailmassa on valtavasti kerroksia, että ei ole mitään yliluontoa kuitenkaan.
Siis, tiede voi paljastaa todellisuudesta hämmästyttäviä asioita ja todellisuuden erilaisia kerrostumia. Minusta se on ihan tarpeeksi. Mä en halua postuloida taakse sitten mitään tekijöitä, mutta se on sinänsä jännä Laurikaisen kohdalla tähän. Et kun hän puhuu tästä tilastollisesta kausaliteetista, niin hän käyttää ilmausta irrationaalinen tekijä. Mitä hän sillä oikeastaan tarkoittaa? Ja se voi olla, että se tulee Kailalta, kun Kaila sanoi, että maailma on, voidaan kysyä, että onko maailma rationaalinen. Niin Kaila tarkoitti sillä sitä, että voidaanko maailmassa olevat asiat selittää tieteellisten teorioiden ja ihmisjärjen avulla. Tämä on se maailman rationaalisuus ja tämä periytyy ehkä Laurikaiselle ja sitten jos on olemassa semmoista, joka ei ole tieteen tavoitettavissa, jonka hän näki sen näissä indeterminismin yksityistapauksissa, niin hän kutsuu sitä irrationaaliseksi tekijäksi. Mutta ei kai hän halua sanoa, että se vapaa tahto tai joku muu, mikä sieltä löytyy, on jotenkin järjen vastaista. Kyllähän jossakin vihjaa se tulee ehkä sieltä Paulin ja Jungin kautta, että Jumalalla voisi olla myöskin paha puoli. Että ei Jumala ole välttämättä hyvä, vaan Jumalalla voi olla pahakin puolensa. Mutta tämä puhe irrationaalista tekijästä, niin musta nyt vaan tarkoittaa sitä, että se on jotain sellaista, joka tiede ei tavoita. Jotta kaikki saisi kysyä, jos yhden kysymyksen pitää tehdä järjestyksessä, yksi kysymys kaikilta eka, mutta kunnia jäsenellä on oikeassa fraasissa. Minä sanoisin juuri tuohon, että tämä irrationaalisuus on tullut ihan puhtaasti Paulilta. Ja kun Pauli puhuu irrationaalisuudesta, hän tarkoittaa yksityistapahtumissa tapahtumaan liittyvää ennustamattomuutta erotuksena siitä täsmällisestä ennustamisesta, joka on luonteenomaista deterministiselle kausaliteetille ja jonka yhteydessä kausaliteetti rationaalisuus ilmaisu. Minusta tämä on erittäin hyvin sekä voi yleensä, että Paulin kirjoituksia ei ole riittävästi nimessä meillä fyysikot lukien, jotta he ymmärtäisivät. Ja minusta tämä on hyvin selkeä esitys, jos puhutaan. Laurikaisella oli tapana aina ottaa hyvin usein esille tämä kaksosjakon koe. Ja sitäkin on, minusta se on hyvin hyvä pedagoginen esitys, koska silloin tullaan siihen, että jos me katsotaan, lähetetään sinne kaksosraukkokokeen joko fotoneja tai elektroneja pieni määrä, niin siinä ei ole vielä mitään järjestystä. Ja sitä Pauli juuri tarkoittaa, että tässä yksittäisessä tapauksessa meillä ei ole mitään keinoa sanoa, mihinkä se elektroni siellä varjostimella iskee. Ja tämä on juuri se, että siihen kuuluu tämä ennustamattomuus. Mutta kun me lisäämme sitä elektronien lukumäärää suureksi, siinähän on japanilaisten kokeet ja minusta se kuva, mitä aina Laurikainen esitti, niin nähdään, että sitten alkaa tulla järjestys. Eli silloin kvanttimekaniikka koskee näitä yksittäistapauksia, vaan kvanttimekaniikan täsmällisyys tulee, nämä tilastolliset lait tulevat silloin, kun meillä on suurten joukkojen käyttäytyminen. Siis se itse asiassa voidaan sanoa, että ne on partikkelit on meillä yksittäistapauksia, mutta aaltokäsitettä me tarvitaan vasta sitten, kun meillä on suuri määrä joukkoja, jolloin silloin alkaa muodostua sieltä sinne järjestys aivan samalla lailla, kun me lähdettäisiin tällainen makroskooppinen määrä valoa sen kahden
kahden rauhaa. Minusta tämä oli erittäin hyvä ja opettavainen esimerkki, ja siinä oikeastaan tulee tämä ja minusta myöskin tämä irrationaalinen käsite on täysin selkeä, kun seuraa, mitä Pauli on tällä tarkoittanut, ja myöskin mitä sitä Laurikainen Pauliin nojautuen on esittänyt. Joo. Se oli hyväksi vielä hieman. Sitten Tarja Kalliotaaminen. Tämä todellisuuden ymmärtäminen ja mitä fyysikko siitä voi sanoa, ja senhän Laurikainen otti hyvin vakavasti, että fysiikalla on jotain kerrottavaa todellisuudesta, ja hän päätyi siitä tällaiseen laajempaan todellisuuskäsitykseen. Mä olin tässä just ennen tänne tulemassa Studia Generalia-sarjassa Aleksi Vuorista, hiukkasfyysikkoa, jonka otsikko oli niin kuin kiinnostava, hiukkasfyysikon todellisuuskäsitys. Ja siinä hän esitti hyvin sellaisen reduktionistisen mallin, lähti kyllä tietysti kvanttifysiikasta, mutta sitten karkeistusten kautta nämä suuret kappaleet käyttäytyy ihan niin kuin makroskooppisesti on totuttu, ja ei ole missään minkäänlaista ihmeellisyyttä, vetosi sitten vielä tähän entisesti parikymmentä vuotta vanhaan tieteessä tapahtuu artikkeliin, jossa sanotaan, että kokonaisuus on vähemmän kuin osiensa summa. Ja olin sitä mieltä, että ei maailmassa ole mitään kummallista. Luonnontieteilijä pystyy sen varsin hyvin kertomaan, että minkälainen tämä todellisuus on. Ja minusta tämä on niin aika hyvä esimerkki siitä, että tälle luonnonfilosofialle on oleellinen tarve. Ja tarvitaan näitä luonnontieteilijöiden teorioita, niitä faktoja, mitä maailmasta on havaittu, mutta se teorioiden ja mallien, siis mitä sitten todellisuudesta niiden pohjalta voidaan sanoa, niin kyllä se on musta sellainen ihmiselle oleellisen tärkeä kysymys. Eihän me tunneta sitä todellisuutta, siellä on paljon kerroksia, kuten tässä on puhuttu, ja miten me sitä sitten nimitetään, niin se on varmasti jokaiselle sitten, niin kuin, minkälaisia oletuksia kukin sinne laittaa, niin sinne voidaan mennä pidemmälle tai pysyä sitten ihan tässä konkreettisessa. Mutta kuitenkin tosiasia on se, että nämä teoriat kehittyy, meidän tieto- ja ymmärrysmaailmasta lisääntyy, ja siinä niin kuin tarvitaan sitä hahmotuskykyä, joka minusta on nimenomaan se luonnonfilosofialle kuuluva, ja tämä metafysiikka, siis se, että kun se on nyt filosofiassakin on ymmärretty, että sitä metafysiikkaa ei voida kitkeä pois, maailmassa on niin paljon sellaista, mitä me ei tunneta, me vähitellen voidaan päästä parempaan ja parempaan käsitykseen, mutta minusta se on niin kuin harmi ja sääli, että ei ole oikein sellaista foorumia muuta kuin nyt tämä luonnonfilosofia seuraamissa tämmöisiä kysymyksiä niin kuin pohditaan. Että se menee helposti sellaisiksi juhlaksi eikäs taisteluksi, että jokaisella on se oma kantansa, ja sitten niin tämmöiset isot ja vaikeasti hahmotettavat asiat, niin ne ei oikein kuulu kenellekään. Ja siinä niin kuin Laurikainen teki ison työn, että se toinen keskustelu vaati ne keskusteltavaksi. Ja sillä täytyy olla voimaa, koska tämä seura on edelleen hengissä. Joo, siis vanha metafysiikka joutui huonoon maineeseen, koska siinä oletettiin, että ihminen voi puhtaasti kokemuksesta riippumatta, siis a priori, kehittää tämmöisen maailman rakennetta koskevan mallin. Ja siis tämmöisiä spekulaatioitahan voidaan rakentaa hyvin monessa eri suunnassa, mutta juuri sen tapainen tarkastelu, johon Tarja viittasi, että me tulkitaan sitä, että mitä nämä tieteelliset teoriat sisältää, ja sitä kautta lähestytään asiaan, niin se on ihan oikea tapa kysyä sitä maailman rakennetta. Ja se on se, niin kuin aluksi sanoin, se oli se, minkä Kaila itse asiassa toi Suomen filosofian silloin aikaan. Sitten Heikki Mäntö. Joo, tässä oikeastaan nämä hienot puheenvuorot on vienyt sanat suusta jo, mutta silläkin huolta pikkusen toistan sitä, mitä on ollut puhuttu. Mä menen ihan alkuun. Totesit, että fysiikka ja psykologia pyrkivät kuvaamaan todellisuutta oikein.
Ja se on tietysti ihan ymmärrettävä tavoite, jos ymmärtää, että sitä ei ole olemassa oikeaa kuvausta. Ja sitten tämä tieteen ja uskonnon välinen erilaisuus minusta on jotenkin mielestäni helposti ymmärrettävissä. Tiede kuvaa todellisuutta ja nimenomaan perustaa sen kuvauksensa tiettyihin lähtökohtiin, aksioomiin. Ja sen jälkeen sitten rakentaa siitä loogisesti jonkinlaisen mallin ja vertaa sitten havaintoja ja tutkimustuloksia siihen, jos ne täsmää, niin kaikki on hyvin. Toisin sanoen tiede kuvaa nimenomaan, kun taas uskonnot kertoo tarinoita, jotka he uskovat tietenkin, että ovat juuri niitä oikeita tarinoita. Mutta se, mikä on tieteessä ja uskonnossa minusta alkaa olla yhä enemmän ja enemmän vaikuttaa yhtenäiseltä on se, että nämä molemmat instituutiot uskoo kuvaavansa oikein. Siis jopa tiede, vaikka kaikki tiedemiehet sanoo, että me ymmärretään, että tämä on vain kuvaus, niin siinä tulee yleensä päätetään kinaamaan, mikä teoria on oikea. Tämä on oikea teoria, tuo on nyt taas täällä. Eikä tuommoista voida uskoa. Perustajakin sanotaan, että on niin paljon todisteita, toimivia värkkejä ja atomikommoista lähtien, että tämä on oikein, mutta eihän ne todista sen itse teorian oikeellisuudesta vielä mitään. Ja ihan lopuksi sitten, miksi tämmöinen vallitsee nyt sitten tämmöinen kahtiajako tietyllä tavalla, että kun uskonnot kertoo tarinoita, jotka uskovat olevan oikeita, ja tiede taas sitten on rakentanut nämä mallinsa, jonka uskoo olevan oikea. Se johtuu siitä, että kumpienkin rakentajat ovat vain ihmisiä. Ne on vain sen suuren systeemin osia, joilla itse asiassa ei ole mahdollisuutta, eikä tule koskaan olemankaan mun mielestä, ymmärtää kokonaisuutta täsmälleen ja oikein. Se pystyy katsomaan detaljeja ja muodostamaan meille teitä, mutta ei sen pitemmälle pääse. No, minun tietenkin pitää lähteä Laurikasta liikenteeseen, koska sen takia olen täällä, niin sen verran mitä ymmärsin tuosta Laurikasta tekstistä. Laurikassa oli hyvin tärkeä nimenomaan se uskonto ja sitten sen tieteen yhteensovittaminen. Mutta minä taas näkin sille, että uskonto on instituutio, uskon taas se, että mitä jokainen henkilökohtaisesti uskoo, aika moni uskoo sen instituution mukaan, olisi kristiusko, islami tai mikä tahansa. Mutta mitä sanoit tuosta, ne on kaikki ihmisten luomia rakennelmia. Tieteessä ainakin pyritään puhtaassa tieteessä siihen, että eli joku esittää teorian, sitten se jakaa sen muille ja sitten muut samanlaiset kokeile, että toimiiko se, jos se toimii, niin se hyväksytään sitä yleiseksi. Mutta se on kuitenkin ihmisten hommaa. Mutta se tällä hetkellä on parasta varmaan, mitä ihmiskunnalla on olemassa. Mutta en minä oikeastaan muutossa tuohon sanoa sen, että tosissaan itse pidän eron, että minä en ole missään nimessä uskonnollinen, uskovainen saatan olla. Pidän kyllä Jeesusta jonkinlaisena mestarina tämmöisen, mutta pidän monia muitakin. Eli kyllä minä pelkkä niin luulen, että KV Laarikastakin jonkinlaisena mestarina mulle, mutta aika paljon oppinut heidän ajattelustaan. Mutta en ole uskonnollinen, mutta se mitä sanoin, niin se ehkä pitää se uskonnollisena KV Laarikan. En tiedä, täällä on semmoisia, jotka tuusin Laarikan sen paikkansa. Joo, no kyllä. Kyllä, tässä aikaisemmassa puheenvuorossa kyllä viitattiin tämän tieteen uskonnon eroihin, että tieteessä ei hyväksytä mitään pysyviä dogmeja niin kuin uskonnossa. Että se on yksi ero, että uskonnollisiin suuntauksiin kuuluu aina joitakin pyhiä kirjoja, joita ei voi kyseenalaistaa. Mutta mä olen samaa mieltä siitä, että siis tiede ja uskonto on ihmisen luomuksia, mutta tämä ei ole virallinen teologinen kanta, että kyllähän teologit on sitä mieltä, että uskonto perustuu jumalalliseen ilmoitukseen, joka voi olla siis erityistä ilmoitusta. Jumala antoi Moosekselle 10 käskyä siellä Siinain vuorella. Se on tätä erityistä ilmoitusta. Ja sitten on tätä yleistä ilmoitusta, joka vähän tangeraa Laurikaista, että voidaan päätellä jotenkin Jumalan tarkoitusperiä seuraamalla historian kulkua tai luontoa, että luonto kertoo luojasta.
Että kyllä nämä jännitteet kuitenkin sitten löytyy myös. Ja jos ei hyväksytä ihan semmoisena sitä, että uskonnotkin on ihmisen tekemiä asioita, niin kuin antiikin skeptikot ja sofistit jo opettivat. Ei tullut. Kiitos. Palaan tuohon K.V. Laurikaisen ja hän on ilmeisesti aika usein ollut Kuopion pappiseminaarin ja sieltä valmistunut sitten jossain kokouksessa ja pitänyt tästä aiheesta luentoa. Ja henkilö, joka on ollut paikalla, kertoi mulle, että se aiheutti todella fantastisen keskustelun, mitä siellä on. Siellä ilmeisesti sitten Volker vielä senkin jälkeen niin kaivoi näitä K.V. Laurikaisen ajatuksia. Tässä on tullut esille. Et sinänsä niin minusta se niin kun hän on tämä henkilö, joka mulle kertonut, se on meidän lankomies, niin jättänyt jonkunlaisen jäljen, että aina kun me tavataan, niin aika usein sitten saunan ottaa mennään tähän kolleen laatikaan, että mitä sinä olet oppinut hänet. Että sinnekin on ollut jotain vaikutusta. Mennään yksi kierros, niin se loppuu. Siellä on. Niin siis, eikö taiteen tutkimuksia niin päästään yhdistämään näitä molempia osapuolia? Ajattelen esimerkiksi geometriaa, niin tehdään kuvioita ristiin, siinä on 6 neliötä, mutta jos me käännetään ne sivut yhteen, päästään kuutioon. Mm. Se kuutio merkkaa niin kuin kiinteätä olomuotoa, eli maata, kun pallo taas voi niin vauhdittaa. Kun ajattelee 5 kulmiota, niin saa vähimmällä työllä saada suun tila, niin kuin meillä se on. Sekin on siis yhdistää luontoa ja geometriaa. Eli tämmöistä voi satoa jo esimerkiksi. Se on niin kuin talon kaivu. Joo, siis taidehan niin kuin luo uusia todellisuuksia. Taideteokset luo tätä uutta taiteen maailmaa ja siinä mielessä taide on aika samantapaista kuin tieteellisten teorioiden rakentaminen. Et siinä on kyllä samoja piirteitä ehdottomasti, mutta tämä niin kuin taiteen symboliikka ehkä sitten liittyy Laurikaiseen sen kautta, että Paulin oppi-isä Jung oli kiinnostunut nimenomaan unien tulkinnasta ja näistä symboleista, joita siihen liittyy, joita hän etsi sitten myöskin arkaisista kulttuureista, että tietyt symbolit niin kuin kertautuu ihmiskunnan historiassa, myöskin taiteessa ja uskonnossa. Symbolit, hän on tietysti arkkityyppisiä, eikä olisi aina, minkä takia kaikilla maailman kansalla on jumalat. Se tekee, koska ihminen on sellainen eläin, joka tuottaa sen jumalan yhteisölle, jotta se yhteisö yhdistyy sen Jumalan kautta, jolla on niin tämän Jumalan niin imaginaarinen objekti ikään kuin lapsia psykologisessa, biomentaalisia lapsia. Se on se logiikka, millä siinä uskonnot pelaa. Sillä ei voi mitään, siis ei ole, että ihmisen on vaikea. Kuten Kant sanoi, että ihminen uskoo näihin imaginaarisiin objekteihin, vaikka ymmärtäisi, että niitä ei ole olemassa. Se on ikään kuin meidän lajityyppien psykologian ominaisuus uskoa näihin objekteihin. Mikä niin kuin todistaa myös se, minkä takia me uskotaan uniin silloin, kun me nähdään niitä. Tai elokuviin silloin, kun nähdään niitä. Nyt on ainakin 2 kysymystä vielä. Sitä ennen haluaisin vielä kiteltä tätä. Niin, Laurikaisen ymmärsin oikein, että se oli se argumentti oli siinä, että todellisuus on indeterministinen. Joo. Se oli ehdoton oletus. Sitten siinä tarvittiin Jumala selittämään se indeterministinen, että se ei voi itsessään vaan niin, olla indeterministinen. Hän kutsui sitä eri nimiä, hän puhui
irrationaalista tekijästä tai vapaasta tahdosta tai Jumalasta jossakin. Jotain sinne tuli täytteeksi mun mielestä. Siis, kyllä Laurikainen sanoi, että hän on tullut uskovaiseksi muiden tekijöiden kautta. Hän viittaa uskonnolliseen heräämiseensä, että ei hän tullut uskovaiseksi tämän kvanttimekaniikan argumenttien kautta, mutta hän tulkitsee kvanttimekaniikkaa nyt sen uskontonsa kautta. Sitten Karkolaan. Joo, kiitos tästä toisen kierroksen mahdollisuudesta. On tässä paljon käsitelty ja helposti tulee toistoakin, mutta lähinnä nyt Ilkka sanoi tuossa, että tapahtumilla ei täydellisiä syitä ja ei voida sijoittaa silloin tähän lisätekijään niin kuin pelastamassa. Tämä nyt varmasti on ihan selvä tieteen sisällä, että näin ei voida menetellä. Mutta palaisinkin tässä nyt sitten tähän luonnonfilosofian ensimmäiseen kuolemaan, eli Newtonin ja Leibnizin aikaan. Jolloin se rupesi niin kuin muuttumaan luonnon tieteen filosofiaksi tai luonnon tieteeksi tämä asia. Niin nyt Leibniz sanoi, että Jumala on ultima ratio rerum. Tämä oli panteisti. Eikä siinä ole mitään nauramista, hän on ihan tosissa. Ja huomattavampi filosofi kuin yksikään täällä, jotka niin kuin mukautkin, että siinä on nauramista. Niin Ilkalta kysyisin sitten, että oliko tämä lisätekijä vai alkutekijä, minkä Leibniz otti mukaan, että onko hänen systeemissä siis samalla kertaa teologinen ja tieteellinen, että hänen järjestelmällään tavallaan niin kuin Jumala oli paikkansa. Muistatko sinä? Joo, no kyllä. Siis Leibniz oli tämmöinen universaali Nero, joka hallitsi oman aikansa kaikki asiat. Hänellä oli hyvin kompleksinen metafysiikan oppi, jossa maailma muodostuu monadeista, jotka on jonkinlaisessa yhteydessä toisiinsa, ja ne on näitä yksilösieluja, että hän oli idealisti. Maailma perimmäisesti muodostuu näistä yksilösieluista, mutta sitten siellä on Jumala, joka jotenkin pitää sen systeemin koossa, että kyllä siellä Jumalalla on oma tehtävänsä, mutta Leibniz myöskin oli ensimmäisiä, joka kehitti todennäköisyyslaskentaa, ja hänelle todennäköisyys oli mahdollisuuden aste. Ja mun mielestä Leibnizin käsitys todennäköisyydestä voidaan hyvinkin yhdistää tähän indeterminismiin. Että on tapahtumia, joilla on tietty mahdollisuuden aste, mutta ei täydellistä selitystä. Se oli just tämä Jussi Rastaan kuvaama kaksoisrakko. Jos me pannaan se elektroni sinne rakoon, niin me tiedetään vain todennäköisyyksiä siitä, mihin se tulee iskeytymään. Mutta ei ole sellaista fysikaalista lisätekijää, joka selittäisi, mihin se iskeytyy. Mutta en usko, että Leibniz olisi sanonut, että siellä on joku Jumalan sormi, joka jokaisen atomin kohdalla päättää tämän asian. Tämä se nyt kaksi kysymystä sovitaan, että sä oot te, sitten näytetään. Täällä mennään. Joo, kiitos. En voi kysyä tästä Laurikaiselta sattuneesta syystä, joten kysyn toiselta debatin osallistujalta. Uskotteko vapaaseen tahtoon? Eikö tässä ole determinismin peruskysymys? Joo, siis minä uskon, että ihminen on sillä tavalla itseään tiedostava olento, että ihminen pystyy niin kuin kontrolloimaan yllykkeitään ja harkitsemaan tekojaan, ja siinä mielessä ihmisellä on vapaa tahto. Mutta Laurikainen oli hyvin vakuuttunut siitä, että vapaa tahto ja determinismi on yhteen sopimattomia. Tämä oli hänen hyvin vahva vakaumuksensa, ja sen takia itse asiassa sanoinkin tämän jossain, että myöhemmin vasta oivansin, että kun esitin Laurikaiselle tämmöisen haastavan argumentin, että onko hän metafyysinen deterministi, niin hän tietysti hylkäsi sen, koska hän uskoo vapaaseen tahtoon, koska hän ei ajatellut, että ne voisivat olla yhteensopivia.
Mutta maailmassa, jos maailma olisi täydellisen kaoottinen, ei meillä silloinkaan olisi vapaata tahtoa. Jos kaikki tapahtuisi ilman syitä tai perusteita, niin emme me olisi vapaita, jos jotain muuta. Et se vapaus tarkoittaa jotain sellaista, että me pystytään itse hallitsemaan omaa toimintaamme ja semmoisessa merkityksessä. Valinnanvapautta, joo. Kyllä. Vai terveen järjen sisällä? Siellä on. Heräsin 90-luvulla, mä toimin sihteerinä Inne- ja tieteen kynnyksillä projektissa siihen, että ei ole yhtä tiedettä tuolla ja tuolla ja tuolla. On erilaisia tieteiden koulukuntia, jotka kiistelevät ja kehittävät asioita eteenpäin ja törmäävät toisiinsa ja niin poispäin. Mä väittäisin, että sama on ihan uskon alueella, että ei ole olemassa yhtä tiettyä uskontoa. Yhdenkin uskonnon sisällä on valtavasti omia koulukuntia, jotka kiistelevät asioista. Ja sielläkin on niin, että järjenkäyttö on sallittua. Ja mä väittäisin, että usko ja epäily kuuluu sekä uskon alueelle että tieteen alueelle. Ilman tätä uskon ja epäilyn jännitettä, ne on tavallaan kuin veljeksiä. Ei me tiede eteenpäin, eikä me sitten myöskään tämä kulttuurielämä, niin uskontokaan eteenpäin. Et mä oon tutustunut aika paljon teologeihin ja myöskin tiedemiehiin. Ja siellä on itsenäistä ajattelua paljon. Ja kun ne saavat ajatella vapaasti, keskustella vapaasti, niin kaikkien tuotoksista oppii aivan hirveästi. Ilkka kertoi, että Laurikan ei päässyt keskustelemaan teologien kanssa, tai siinä ei syntynyt kunnon vuorovaikutusta. Se on todella harmi, koska niin olisi kuulunut tapahtua. Mä väittäisin, että Suomessa myös protestanttinen kulttuuri on ollut hyvin ahdasta ajasta pitkään. Mä tutustuin aikanaan Arne Siinalaan, joka yhdessä psykiatriveljensä Martti Siinalan kanssa. Olet paljon uutta Suomen kulttuuriin, mutta Arne Siinalla joutui niin torjutuksi Suomessa, että joutui lähtemään Kanadaan kehittämään sitä omaa ajattelua. Toivoisin, että tämä suomalainen uskonnollinen elämä, joka on tavallaan rikasta senkin takia, että meillä on ortodoksisuus, luterilaisuus ja katolisuus ja ekumenia siellä ja kova debatti. Että se alkaisi minulla keskustella myöskin filosofien kanssa ja tiedemiesten kanssa olevaisuudesta ja elämästä ja tarkoituksista ja niin pois. No kaikkea sitä tarkoitusta, merkitystä ja suuntaa elämään. Ja kyllä se on yhteinen hanki sekä uskonnollisten ihmisten että tieteellisten ihmisten sydämessä. No niin, annetaan pääalustaja. Kommentoida tätä. Meneekö ne teologit sitten jotain omaa tonttinsa menettämistä tai jotain vastaavaa, jos ei kata. Ilikkakin sanoi, että Kouvo Naurikainen oli harmistunut, kun ei päässyt teologien kanssa keskusteluun. Oliko teologilla sitten niin kova peleko, että heidän tavallaan oppi on liian helposti niin kumottavissa tai räjäytettävissä taivaan tuuli. Mikä se sitten oli? Onko teologian pelekurjeita vai mikä? Kyllä se johtuu siitä, että he eivät osaa toista Koraanin lauseita ulkoluettua. Mutta hänhän oli yhteydessä näihin ulkoluettuihin. Sitten kello alkaa olla kyllä 8, mutta aika alle Tammisella on vielä pieni. Lyhyesti tuoda esiin sen, että Laurikainen kuitenkin joidenkin teologien kanssa pääsi keskusteluun ja sillä oli paljon vaikutusta. Professori Eeva Martikainen teki akatemiaprojekteja, kaksikin kappaletta siitä, että miten luonnontieteitä teologia niiden yhteyksistä. Ja hän rahoitti mun, siis tämän projektin kautta minun väitöskirjatutkimusta ja Laurikainen oli suuri vaikuttaja siihen. Hän pommitti Eeva Martikaistakin varmaan näillä puheluilla ja kävi siellä keskustelemassa, mutta kuitenkin sillä oli vaikutuksensa. Ja tässä projektissa ne oli mukana sitten näitä väitöskirjatyöntekijöitä, teologeja, jotka niin kuin sanoo parikin henkilö, joille Laurikainen oli aikanaan ollut yksi suuri kimmoke, jota he yleensä lähti
lähti tätä miettimään näitä asioita ja niin siinä mielessä, että kyllä Laurikainen sai teologian keskuudessakin myös jotakin liikettä aikaiseksi. Suuri kiitos Samita Ähti ja professori Niiluoto.